Vähäsuolaista pintavettä virtaa jatkuvasti ulos Itämereltä. Samalla syvemmissä kerroksissa virtaa pienempiä määriä suolaista Pohjanmeren vettä Itämereen. Lisäksi Itämeren vedenkorkeuden vaihtelut liikuttavat suuria vesimassoja Tanskan matalissa ja kapeissa salmissa. Suolainen Pohjanmeren vesi sahaa satoja kilometrejä kohti Itämerta ja takaisin. Vain kaikkein voimakkaimmat sahaukset ryöpsäyttävät Itämereen reippaasti runsassuolaista merivettä. Pohjanmeren pitkäkestoiset länsimyrskyt ja Itämeren matala vedenkorkeus edeltävät suolavesipulssin tuloa. Suolavesipulssi työntää Itämeren lyhyessä ajassa satoja kuutiokilometrejä runsassuolaista ja hapekasta Pohjanmeren vettä. Runsassuolainen vesi on raskasta ja suolapulssi etenee pitkin Itämeren pohjia. Sen vaikutukset heijastuvat Suomenlahdelle asti. Vähäsuolaista pintavettä virtaa jatkuvasti ulos Itämereltä. Varsinaisella Itämerellä on pysyvä suolaisuuden harppauskerros, eli halokliini, noin 75 metrissä. Suomenlahden länsiosissa halokliini on nykyisellään häilyvä ja heilahteleva. Pohjanmereltä aika ajoin työntyvä suolavesipulssi etenee pitkin Itämeren pohjia altaasta toiseen. Matkalla runsassuolaista vettä myös sekoittuu ylempiin vesikerroksiin. Voimakas suolavesipulssi syrjäyttää Itämeren syvänteiden vähähappisen ja runsasravinteisen veden. Vanha syvävesi työntyy edelleen Suomenlahdelle ja vahvistaa siellä halokliinia. Suolavesipulssi lisää lyhytaikaisesti hapen määrää Itämeren syvillä pohjilla. Sen sijaan Suomenlahdella hapemäärä vähenee vanhan syvän veden työntyessä sinne. Myös ravinteiden määrä Suomenlahdella kasvaa.